Moikka, mä oon Juuso, yksi SpeechCutin kehittäjistä, ja nyt mä näytän, miten tällä voi tehdä tosi nopeasti semmosia helppoja somevideoita, eli kuvataan, editoidaan, viimeistellään, niin että se on käytännössä sitten valmiina jaettavaksi eri kanaviin. Tässä näkyy nyt tämä SpeechCutin aloitusnäkymä. Mulla ei ole siellä yhtään projektia tällä hetkellä, niin klikataan tästä, että New Project. Me voidaan myös tuoda valmiiksi kuvattua materiaalia tänne, tai sitten kuvata suoraan tässä SpeechCutin sisällä. Valitaan Record New Video. Ja sitten me päästiin tänne kuvausnäkymään, ja mulla on nyt mielessä joku idea, mitä mä haluaisin tänne videolle kertoa, mutta ei mitään kovin tarkkaa. Ja mä ajattelin pitääkin tämän silleen suhteellisen ei-suunniteltuna, joten näette ihan realistisen esimerkin, että miten mä itse oon käyttänyt tätä. Eli painetaan täältä alhaalta tätä nauhoitusnappia ja aletaan sitten puhumaan tänne. Moi! Mä oon tehnyt videoita muille jo melkeinpä 20 vuotta ja silti edelleen tää kameralle itse puhuminen pikkusen jännittää mua. Musta tuntuu, että siihen liittyy aika monta asiaa, mutta ehkä se isoin juttu on se, että siihen varmaan eniten liittyy se, että tämä kamera se tallentaa kaiken, mitä mä puhun. Koska jos mä keskustelisin vain jonkun kaverin kanssa, niin silloin mä voisin vaan sanoa, että ja mä voisin muuttaa mun mielipidettä kesken sen keskustelun, ja mun olisi helpompi olla mukana siinä keskustelun virrassa, eikä ketään kiinnostaisi, vaikka mä sanoisin ehkä jotain vähän tyhmää välillä. Eikä ketään kiinnostaisi, vaikka mä sanoisin jotain vähän hölmöä johonkin väliin. Ja jos mä taas puhun tällä tavalla kameralle, niin musta tuntuu jotenkin, että se kamera sit ikään kuin ikuisiksi ajoiksi tallentaa sen kaiken, mitä mä sanon, eikä sitä saa enää koskaan pyyhittyä pois. Mä oon itse ratkaissut tän nytten tällä tavalla, että mä tein itselleni tämmöisen appin, minne mä voin höpistä tämmöistä ajatuksen virtaa, ja sitten mä voin valita jälkeenpäin, että mitä mä haluan julkaista ja mitä ottaa pois, niin että se on mulle tarpeeksi helppoa. Ja sitä kautta myös suurin osa siitä mun omasta kamerajännityksestä on oikeastaan hävinnyt taivaan tuuliin. Tällä tavalla. Ja nyt tässä vaiheessa tämä SpeechCut vähän pohdiskelee sitä, että mitä sinne videolle tuli sanottua, ja sitten tämä kohta päästään meidät editoimaan tätä itse videoa. Nyt tässä ensimmäisenä tämä itse asiassa kysyykin, tai ehdottaa nimeä tälle videoprojektille, kamerajännitys, se on aika osuva nimi tälle. Ja sitten vielä ennen tätä manuaalista editointivaihetta, tämä usein kysyy tämmöisiä kysymyksiä, että hei, että tässä lähti vaikka vähän sivuraiteelle tämä, tai tähän tuli kenties tämmöinen häiriötekijä tätä videoa nauhoittaessa, että haluat sä poistaa ne jo ennen kuin me mennään sinne editoriin. Ja nyt tää on tulkinnut tätä mun yhtä lausetta tässä vähän semmosena ikään kuin sisäisenä puheena tätä videota nauhoittaessa, mutta oikeastaan tää on ihan just sitä, mitä mä haluankin säilyttää siinä videossa, niin mä klikkaan tästä, että no. Ja nyt me päästiin tänne itse editointinäkymään, missä siis me voidaan vaikka ensimmäisenä katsoa tää raakaleikkaus tästä suoraan, että miltä se näyttää. Se saattaa olla jopa yllättävän lähellä ihan valmista. Painetaan play. Mä oon tehnyt videoita muille. Musta tuntuu, että siihen liittyy aika monta asiaa, mutta ehkä se isoin juttu on se, että siihen varmaan eniten liittyy se, että tämä kamera se tallentaa kaiken, mitä mä puhun. No tässä me nähdään, että se ei ole ihan oikeastaan sitä, mitä me haluttaisiin sen olevan. Sitä mä heti aluksi huomasin, että siitä lähti pois se noin 20 vuotta tai mitäköhän siinä olikaan alussa. Se oli vähän turhan paljon tiivistänyt jo tässä automaattieditoinnissa sitä. Mutta me päästään tosiaan nyt helposti itse muokkaamaan tätä videon sisältöä. Kun me painotaan näitä saksien kuvaa täältä ylhäältä, avautuu tämmönen transkripti-editointinäkymä, missä meillä on tää koko videolle puhuttu puhe tämmöisenä helppona tekstinä. Me voidaan tätä tässä selailla, ja miten tämä editointi nyt tapahtuu, me saadaan näitä vaihdettua päälle ja pois ihan vaan täppäämällä tästä näin. Eli jos lähdetään täältä alusta käymään tätä läpi, moi, mä oon tehnyt videoita muille, sit mä haluan jättää, että on jo melkeinpä 20 vuotta, ja silti edelleen tää kameralle itse puhuminen ja niin poispäin. Musta tuntuu, että siihen liittyy aika monta asiaa, siihen varmaan liittyy eniten se, niin mä oikeastaan haluaisin nyt, että musta tuntuu, siihen liittyy aika monta asiaa, koska se oli vähän semmonen epäonnistunut otto. Joskus myös tää SpeechCut osaa aika
taitavastikin ottaa pois semmoiset uudelleen yritetyt lauseet, mitkä on vaikka vähän jäänyt kesken ja sitten mä oon sanonut sen jollain selkeämmällä tavalla jälkeenpäin, niin usein se tunnistaa sitten, että ne aiemmat yritykset on mennyt pieleen ja ennen tätä editointivaihetta jo sit on ottanut ne sieltä pois. Mutta me voidaan tosiaan tätä tässä tekstimuodossa ihan vaan selata ja katsoa, että mitä sieltä haluttaisiin ottaa pois tai mitä kenties jättää. Mä huomaan, että mä täällä lopussa sanoin tämän tällä tavalla, niin mä otan sen myös sieltä pois. Ja oikeastaan mä voisin jättää myös tämän viimeisen lauseen tänne. Sitten me voitaisiin katsoa se vielä uudelleen läpitte, miltä se näyttää. Moi! Mä oon tehnyt videoita muille jo melkeinpä 20 vuotta ja silti edelleen tää kameralle itse puhuminen pikkusen jännittää mua. Siihen varmaan eniten liittyy se, että tämä kamera se tallentaa kaiken, mitä mä puhun. Koska jos mä keskustelisin vaan jonkun kaverin kanssa, niin silloin mä voisin vaan sanoa, että ja mä voisin muuttaa mun mielipidettä kesken sen keskustelun. Ja mun olisi helpompi niin kuin olla mukana siinä keskustelun virrassa, eikä ketään kiinnostaisi, vaikka mä sanoisin jotain vähän hölmöä johonkin väliin. Ja jos mä taas puhun tällä tavalla kameralle, sitten jos mä haluan vielä ton ottaa sieltä välistä pois, niin mä vaan avaan uudelleen tämän editointinäkymän, etin sen kohdan ja klikkaan sen pois. Näin. Niin musta tuntuu jotenkin, että se kamera sit ikään kuin ikuisiksi ajoiksi tallentaa sen kaiken, mitä mä sanon, eikä sitä saa enää koskaan pyyhittyä pois. Mä oon itse ratkaissut tän nytten tällä tavalla, että mä tein itselleni tämmöisen appin, minne mä voin höpistä tämmöistä ajatuksen virtaa, ja sitten mä voin valita jälkeenpäin, että mitä mä haluan julkaista ja mitä ottaa pois, niin että se on mulle tarpeeksi helppoa. Ja sitä kautta myös suurin osa siitä mun omasta kamerajännityksestä on oikeastaan hävinnyt taivaan tuuliin. Tällä tavalla. Ja nyt jos mä haluaisin vielä vähän viimeistellä tätä, meillä on täällä erilaisia työkaluja. Yksi tärkeimmistä usein on pieni värikorjaus, eli painetaan tätä väripalettia, pistetään värikorjaus päälle. Sitten me voidaan täältä tosi helpolla 3 sliderilla säätää vähän lisää kontrastia, vähän lisää värikylläisyyttä, vähän lisää kirkkautta tällä tavalla. Niin se on huomattavasti parempi kuin tämä alkuperäinen. Ja me voitaisiin lisätä tänne myös musiikkia, me voitaisiin lisätä tänne ääniefektejä, erilaista kuvituskuvaa, mutta niistä mä kerron vähän sitten muissa videoissa. Yksi toinen aika tärkeä asia näiden värien lisäksi on toki myös tämä tekstityksen tyyli. Täällä on tämmöiset helpot työkalut siihen. Mutta nyt musta tuntuu, että tämä meidän video on aika lailla valmiina, niin nyt kun mä vaan painan täältä export, niin sitten se lähtee exportoimaan, eli tekemään siitä varsinaisesti semmoista videotiedostoa, mikä sitten voidaan jakaa ihan mihin tahansa kanavaan halutaankaan. Tässä vaiheessa kestää siitä videon pituudesta riippuen hetki, eli voi käydä vaikka hakemassa kahvia tällä välin lisää. No niin, nyt että tää on saanut tämän videon valmiiksi ja me voidaan tässä katsoa tätä. Mä oon tehnyt videoita muille jo melkeinpä 20 vuotta ja tai sitten me voidaan painaa tästä suoraan tätä Share-nappia, jolloin sitten voidaan valita, että minnekä kanavaan se halutaan lähettää. Eli tässä oli lyhykäisyydessään SpeechCut, miten se toimii, miten sillä voi tehdä tämmöisiä puhepohjaisia videoita hyvinkin nopeasti. Ja tää ei tosiaan yritäkään korvata mitään CapCutia tai Adobe Premierea, eikä tällä todellakaan kannata yrittää mitään TikTok-tanssivideoita editoidakaan. Mutta silloin, jos sulla on joku asia kerrottavana, sä haluat kertoa videolla ja saada nopeasti paketoitua siitä sen ydinviestin ulos, vaikka somekanaviin, niin tää on luultavasti paras työkalu just siihen. Mutta palataan seuraavissa videoissa. Moikka moi!